Okei okay, you guys. Remember when I told you I was not going to do another unboxing video? I lied! Joo. Kävin kellarista hakee vielä tota noin niin tosta niin yhden yhden laatikollisen tota, unboxing kamaa sitten. Eli siis mulla oli vielä siellä, ni siellä niinku tuplakappaleita ja muita sekalaisia laatikoita siellä, niin, tota, niinku, poimin niistä nyt sitten yhden laatikollisen verran vielä, vielä niinku unboxattavaa materiaalia. Mulla jäi tää mun video äh, videoseinän organisoiti vähän kesken, joten mä oon nyt täällä keskellä VHS helvettiä, mutta ei se mitään. Katsotaas mitä tässä, tässä boksissa, niin joo, ei täällä mitään spesiaalia on, mutta mä tiedän, että haluatte kuunnella mun typeriä juttuja, niin mä, sen takia mä vielä yhden. No Noniin. Dustin Hoffman, miehuskoi, eli The Graduate vuodelta 67, joo, on muuten nähnyt tän, tähän on ihan elokuvataiteen Misteri teoksia klassikko, tämmönen rakkauselokuva, joo, missä Dustin Hoffmani niin sitten iskee vähän tämmönen milfiä, sitten tota, ne menee paneen ja lopussa joku on menossa naimisiin, mutta se menee estään, ja estin menee taas paneen. Tässä oli tämmönen hyvin hyvin karikoitu, tiivistetty juonikuvaus elokuvasta, mutta kutakuinkin Tommoista sinne tapahtuu, muistaakseni. Sitten tässä on joku tämmönen, ilmeisesti Brittikomedia Frankensteinin sairaala näyttää hulvattomalta, kyllä. Siinä on joku tämmönen, joo, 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 sikaria poltetaan ja. Frankensteini on ilmeisesti nykypäivänä perustanut sairaala, ja siellä varmasti tapahtuu kaikkea ha hassun hauskaa tavaraa. Ja sit hei, meillä on taas David Carradine taas uudessa kaahaus filmissä nimeltä Safari 3000. Tää ei nyt ole mikään Death Race 2000, vaan vaan ilmeisesti vähän tämmöstä niin enemmän koko perheen viihdettä sitten tämä Safari 3000, joo. Eli ikärajakin on 12, joten tästä nyt on turha odotella mitään, mitään Dead 2000 tai, tai niinku mikä oli tämä, mitä mä näytin se edellisessä videossa tämä, mikä sitä on se kaahaus, Cannonball-meininkiä. Että toi jo varmaan joku tommonen, mutta varmaan ihan hauska kyllä. Sitten meillä on Jody Foster tämmötesi jossain ihmeellisessä sirkuselokuvassa, ja tää on ostettu UVD-huittisista aikana. Joo, täytyy kyllä myöntää, että minä en tiedä tästä yhtään mitään, paitsi että se on CBS Fox Video julkaisema, ja se menee tuohon CBS Fox Video kasaan sitten. Joo, siihen se menee muiden sekaan sitten, nätisti se. Sevilin. Joo, sitten tää tuolla parhaillaan kaappautuukin tuolla tietokoneella, eli Marlon Brando kuuluisessa elokuvassa Viimeinen tango Pariisissa, että tää sai sensuuri tantolta paskahalvaukseen. Aiheutti heille paskahalvauksen, kun tässä oli niin rohkeita seksikohtauksia. Näin mä oon lukenut. En oo ikinä nähnyt tätä leffaa, mutta niin kun ymmärrän kyllä, että tämä, tämä kyllä niin kuin kuuluu siis semmoiseen yleissivistykseen, koska tämä on Bernardo Berlo, ohjaama ja siinä näyttelee Marlon Brando. Joo. Sitten meillä on hei sotakuvaa. Juu ketäs Robert Mitchum ja sitten jotain muuta, Kurt Jurgenssi elokuvassa Kersantti Sae, Steiner, Rautaristin Lieneekö yhtä kovaa materiaalia kuin Sam Peckinpahin Cross of Iron, rohkeinen epäillä, mutta niin kuin, anyway, videotrake -julkaisuja. Joo. tää on muuten hauska yksityistä kohta näissä videotrakejulkaisuissa. Mä oon ihan varma, Tämä ei ole mikään tieto, mutta tämä on mun teoria. Mä oon ihan varma, että ja VTCn äijät on, jos niin kuin usein, usein niin kuin ottanut kuvia, stillikuvia videoitteensa kanseen, niin ihan televisioruutua kuvaamalla. Ne on aina vähän tommosia, no sen näköisiä, että ne olisi kuvattu niin kuin, siis niin kuin valokuvakameralla televisioruudusta. En tiedä, onko tämä totta, mutta niin kuin, näin on vähän päätellyt. No sen näköisiä. Sitten tässä kuule tulee, sitten, sitten tota, noin, niin, joo, Ottakaa se nyt mä katson. Vähän Jerry Kottonen. No niin, jee yeah, yeah. Siinä sitä on, Jerry Kottonia. Eli siis tässähän on kyseessä, niin kuin, no, onko näistä sitten länsisaksalaisia elokuvia, vaikka siis Jerry Kottonihan ei, ei kyllä viittaisi niin mihinkään saksalaisen tyyppiin, mutta näitä ei, ilmeisesti tehtäiltiin länsi sitten joo, ja nämä on pienikoppaisia versioita. Tästä mä just tutkin asiaa, näistä on julkaistu, R-video on julkaissut, ne on varmasti huikeasti harvinaisempia kuin tämä, nämä pienikoppaset, ilmeisesti myyntikasetit Alfa Panorama filmiltä, joo. Ja näitä on julkaistu Suomessa neljä elokuvaa, eli nyt on kolme, eli nyt alkaa sitten vituttaa, että niin kuin, nyt tarvii sitten se, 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 tota, se neljäskin filmi, että lepää vasta haudassa, ruumis keskuspuistossa, ja sitten meillä on timatit hohtavat verta ja sitten siinä oli vielä joku, joku neljäs filmi oli vielä tuossa, kun mä katsoin. mutta niin kuin, siinä on nyt sitten Jerry Kottonen, ei taatusti ole kyllä niin mikään, mun kuppi teetä tää tämmönen, mutta niin 60-luvun tämmöstä eurospy-meininkiä, että ehkä mun joskus tarvii opetella katsoa niitäkin sitten. Ehkäpä. Sitten hei, kotimaista, kotimaista kuvaa. Asfalttilampaat. Elikkä, elikkä. Tota niin, niin. Eero Melasniemi, sehän oli siinä painajaisjutussa. Ja sitten Mikko Niskasen ohjaama. Joo, Nehän on tota noin niin... En ole nähnyt, mutta niin kuin paljon, paljon, siis niin kuin tämmöistä uuden ajan suomalaista elokuvaa, siis jos nyt puhutaan niin kuin uudesta ajasta 70-lukuna, mutta niin, kuin siis, ää, siis niin kuin yleensä viitataan siihen, että niin kuin kun oltiin toipumassa 50-, 50 ja 60-luvujen maaseutufarseista, niin sitten tuli uuden ajan elokuvatekijöitä, jotka sitten teki tämmöisen urbaanin ympäristöön sijoittuvia suomalaisia elokuvia. Tää on aikanaan maksanut peräti 9 euroa jostain myymälästä ja vuokraus on ollut euroa. Hirveitä hintoja. Mutta niin kuin kuitenkin on ollut vielä euroaikana, eli siis niin kuin vielä euroaikana joku on vuokrannut ja myynyt tämmöstäkin kasettia. Eli Nordic Video Julkaisu. Tossa sarjassa on paljon julkaistu kotimaista kamaa. Ja mulla on muutama noita muitakin taisi olla. Mä en nyt yhtäkkiä muista, että mitähän ne oli, mutta semmoista. Sitten tässä on vähän perinteisempää amerikkalaista tota no, niin toimintakomedia. Kaikki on varmasti tämänkin nähnyt. Eli Richard Dreyfuss ja Emilio Estevez elokuvassa Kyttäyskeikka. Kyllä. Ja tämähän oli vuodelta 1987 ja tästä on tehty jatkoosa. Että tämä on varmaan aika, aika... yleinen kasetti tämäkin kyllä, ja onhan tämä julkaistu sitten tota noin, niin myyntikasettinakin, mutta tässä on vuokraversio Nordic n koverein varustettuna. Jep. Hyvä filmi, hyvä filmi. Sitten tässä on joku tämmönen sotafilmi ilmeisesti vai hetkinen Eagle Swing. Suuri seikka oli lännen val ajoilta, eli siis niinku tää on länkkärifilmi, länkkärimiehet vastaan intiaanit, joo. Tässähän on kova, kova se Martin Sheen ja Sam Waterston ja Harvi Kaiteli, oi oi oi. Niltähän vuodelta tää on, en tiedä, tää kansi ei sitä kerro, mutta se on julkaistu, totta, tossahan se lukee, tuosta siihen vähän. 83 on kansipainen. En mä kyllä usko, että tää on niin vanha kasetti, mutta niin kun kansi on ainakin silloin painettu. En tiedä. No anyways, hieno näyttelijäkaarti. Tarvii vähän lisää tutkia, että mitä tästä elokuvasta sanot. Sitten meillä on jotain tämmöistä junomedia paskaa. En minä tiedä mitään, mutta niin kuin ihan oikeastaan semisti ehkä kiehtova kansi. En tiedä sitten, mutta niin kuin, joo. Tää on tämmönen. Olisiko tää joku tämmönen, joku tämmönen. No, joku road thrilleri tai semmonen. Sitten meillä on taas näköjään taas vähän sen tota noin niin teini komedia, tissi komedian. Tai näin tältä se ainakin huokuu tämä kansi sitten, ja ikäräkin on 16, niin voisin olettaa, ja koska vuosi on vielä 82, niin voisin olettaa, että tässä on sitten vähän tuota ylähyllyä sitten, ja musiikkikin oikein kumiasti vastaa Elton Johnia, ja Tina Turner, ja mikä vittu on Chicago, vai tarkoitaanko toi Tina Turner Chicago, en mä tiedä, en tiedä mitä kannentekijämies mies on yrittänyt sanoa tässä tällä viestillä sitten. Sitten hei, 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 hei. Esseltä video valkokantista settiä. No niin, näähän on hienoja kasetteja. Joo, mutta elokuvasta en taas sitten tiedä mitään. First Love, ensi raukkaus näyttää. nää... Ei kauhean kiinnostavalta, mutta niin kuin ikärajan 16, joten kaippa tämä voi ehkä olla jossain määrin sitten ehkäpä kiinnostava filmi. Who knows? Sitten sitten, sitten, sitten. Joo, joo. Ai Brit Ekland ja sitten elokuva Erotic Images. Erottisia kuvia. Agent International. No onpa siinä niinku... Ei tää kyllä agenttifilmiltä näytä, että miksi tän on julkaissut tämmönen lafka, jonka mainostaa Agent International. Ei mitään tietoa kyllä. Mutta joo, Brit Eklandhan on kuuluisa brittiläinen kaunotar, mikä on näytellyt kaiken näköisissä filmeissä tämä on yksi niistä kaiken näköistä filmeistä. Oi vittu mitä analyysiä, siis oikeasti niinku. kuin, te jaksatte katsoa näin. No, mutta anyways, K18 lupa ainakin ylähyllyä ja kaikkea ehkä vähän alahyllyäkin sitten. Joo, mennään eteenpäin. Ja sitten meillä on taas Nordic Videon N-Cover kansi ja Jerry Superkyttänen. No okei, on mies, joka ei tota noin niin esittelyä kaipaa, eli Jerry Levis. Ja siis niinku eli tämmönen Jim Carreyhän on paljon mun mielestä kopioi Jerry, Jerryn tyyliä. Tää ei varmasti kaikille kyllä sovi nämä Jerry Luiksen filmit, mutta niinku, onhan, on mä niitä jotain nähnyt. Mä en ole kyllä varma minkä mä niistä on nähnyt, mutta niinku, se ei, ei ole ihan niinku katselulista niinku ihan, ihan alkupäässä kyllä nämä. Ja sitten meillä on taas Nordic Video ja Pizza pojat. Joo, komediafilmi. Yksi euroa maksanut, kyllä joo, 84 vuoden. Ja pääosissa muun muassa, tai ainakin yhdessä roolissa näyttäessä ollaan Mario van Bibles, jos sen väärin katsot tuota kuvaa. Joo, tää on varmaan kuin tämmönen hassun hauska nuorisikomedia. Kyllä, mikä oli ikä, Katsotaan, 16, kyllä. Eli se lupaa sitä, että siinä ainakin sanotaan fakkia ja sittiä ja sen semmoista. Ja ehkäpä nähdään muutama pari <laughs> Sitten hei joo, meillä on tää Indio 2 kapina. Anthony M. Davson, eli tämähän on sitten italialaista tuotantoa. Ja pitäisikö sanoa oikeastaan myöhäisajan italialaista tuotantoa, eli siis niin peräti vuotta 1991, eli silloin vielä, Tämä taisi olla niin kuin, italialaisen elokuvateollisuuden ihan viimeisiä noin, niin, entryjä sitten. Tai ainakin siinä, siinä mielessä, mitä me noin, niin, leffafriikit sitä muistelemme, eli Lucio Fulsia ja näitä, mutta niin kuin, tämä on niin myöhässä tehty, että niin kuin, siihen aikaan alkoi olla jo ehtoa puolella noin italialaiset. Niin. tyhmästi rikki tää kanssa. Tämä niin kuin hajoaa käsiin taas tämmönen. mutta niin kuin, siis, joo, itse elokuvasta, mitä, mitä saakelia tässä nyt tapahtuu siinä? hetkinen, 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 hetkinen. Nyt muistelen, että mulla taitaa, mulla, mutta se Indio 1 olla tuo jossain hyllyssä kans, kyllä. Joo. Hmm. Sitten oli vielä Omen 4, riivaajan paluu. Onpas kyllä harvinaisen pitkäpeteiset kannet kyllä tässä, mutta se on Omen 4, eli siis Joo, tää on selkeästi varmaan pikkusen pienemmällä budjetilla tehty kuin aikaisemmat oumenit. Ov, ja veikkaanpa, että tää on suoraan videolle. Kyllä tämä, tämä elokuva. Mutta hei, siinä oli toi, toi boksi. Ja tuota noin, niin ennen kuin mä jätän teidät, niin mä näytän vielä yhtä filmiä, mikä tuli tuota, niin tuossa vähän aikaa. Ja tämähän kuulkaa oli mun Wanted-listalla. Oi, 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 Siinä se on. Vihdoinkin mä sain suomalaisen kasetin klassikko kauhuelokuvasta Hellraiser ja taatusti leikattuna versiona Junomedian. en tiedä, paljonko ne on sitä leikannut, mutta täytyy kyllä selvittää, että paljonko tästä ne oikein puuttuu. Ja siis niinku, Tämä on varmaan tullut niin silloin vuosi, vuonna 1987 ihan alkupäässä ja vedetty niin melkein samoihin aikoihin sitten vuokraamasta pois, koska tässä ei ole K-16 lätkää. Se ei val, varmana ole, ei ole elokuvatarkastamasta sitten saanut niin kun, mennyt 16 läpi, mikä siis piti olla vuoden 1987 jälkeen niin videolla, piti olla K-16 raja, K-18 leffoja enää saanut vuokrata. Mutta niin kun, siinä se on, ja siis niin todella hyvä kuntoinen yksilö sattui tämä olemaan, että kyllä ei se nyt ilmanen ollut mulle, mutta niin onhan se pakko olla hyllyssä, ja siinä on hienosti tämmönen vuokraamo, mikä, mikä mitä vittua on tehtiin, vedettiin sillä semmoitteella, niin Leimasimella vedettiin, että niin nyt olet vuokannut Hellraisen elokuvan, Mutta siinä on se, yes yes vihdoinkin, vihdoinkin se on siinä. Viedäänpä se takaisin. Okei, mutta siinä olit nyt varmaankin todennäköisesti viimeinen unboxer video tässä, tässä, tota noin, niin tässä formaatissa. Mutta niin kun pian tulee uusia, uusi sarja ja sitten tota noin, niin pian tulee uutisia uudesta saitistakin, joka nimi on Videospace. että sinne saa sitten listata tyypit omia filmejään sitten, niin kun, kuten kuvasta näkyy, niin kyllä jonkin sortin digitaaliselle listalle on Tässäkin taloudessa kysyntää. Mutta semmosia. Se on moro.